Ignatius syöttää paras viides 0-0. Väärin. Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Väärin. Vaihto 1-2. Tasan 2. Kolme 2. Väärin. Vaihto tasan 3. 4-3. Vaihto tasan 4. 5-4. Vaihto tasan 5. Kuusi 5. Vaihto tasan 6. 7-6. Vaihto tasan 7. Vaihto 8-7. Väärin.
Vaihto 89. Tasan 9. Vaihto 10-9 eräpallo. Vaihto tasan 10. Pelto kaherolla. Olet. Vaihto 11-10 eräpallo. Erä Ignatius 12-10. 90 sekuntia. Otatteko te yhden mailan pois sieltä? Ignatius johtaa 1-0 ja syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Tehdään se silleen, että tänne erän jälkeen mun pitäisi liikuttaa. Jos sä pystyt tuomitsemaan. Joo, ei tässä nyt tarkkaan mitään silleen. Mä näytän olla. Vaihto 1-2. Tasan 2. Väärin. Vaihto 3-2. Neljä kaksi. Väärin. 5-2. Vasen puoli. Aloitus.
Okei, sitten. Vaihto 3-5. Vaihto 6-3. Pelataan letpallo. 6-3. Letpallo 6-3. Vasemmalta 7-3. Kahdeksan kolme, oikea puoli. 8-3. Yhdeksän kolme. Kaikki haut oli ihan oikein. Neljä yhdeksän. Vaihto 10-4, eräpallo. Erä Ignatius 11-4, Ignatius johtaa 2-0.
0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Vaihto 1-3. Vaihto 4-1. Viisi yksi vasemmalta. Kuusi yksi. Vaihto 2-6. Vaihto 7-2. Kahdeksan kaksi. Yhdeksän kaksi. Kymmenen kaksi ottelupallo. Oikealta. Yksitoista kaksi.